Hyvää huomenta vaan kaikille minunkin puolestani. Minulla on otsikkona älykäs rakennettu ympäristö ja edelläkävijän askelmerkit. Mä tulen teille tänään kertomaan siitä, miten lehto toimii ja millä tavalla me tehdään asioita eri tavalla kuin kilpailevat rakennusliikkeet. Lisäksi mä tulen kertomaan siitä, miten me otetaan digitalisaatiota haltuun ja Ehkä kaikista tärkeimpänä tulen puhumaan siitä, että miten muutokseen lähdetään. Sen sijaan, että vatuloidaan ja, ja pohditaan, niin miten laitetaan toimeksi ja lähdetään kulkemaan omaa polkua rohkeasti. Tässä vaiheessa teille oikeastaan jo mietittäväksi kysymyksenä, mitä vaatii täällä Suomessa rakennusalalla se, että me oikeasti saadaan digitalisaatiosta kaikki hyöty irti. Minkälaista muutosta se vaatii? Ja tuossa Mike, Mike jo esittelikin meikäläistä, mutta tosiaan olen maanmittari koulutukselta ja tehnyt pitkän, pitkän työn rupeamman ohjelmistotaloissa. Se on se tietomallintaminen ollut se punainen lanka siellä. 2015 siirtynyt sitten rakennusalalle, eli insinööritoimiston kautta rakennusliikkeeseen vuoden alussa. Aloitin digijohtajana lehdossa ja vastaan siellä ä, tietomallintamisen edistämisestä ja kehittämisestä koko meidän työnkulussa ja lisäksi liittyvistä digitaalisista palveluista. Ja oikeastaan mä koen, että tässä roolissa mä pystyn hyödyntämään ihan kaikkea sitä osaamista, mitä on kertynyt eri yrityksissä ja vähän niin kuin eri toimialoillakin. Niitä pystyy hyvin yhdistämään tämän tyyppisessä roolissa, koska pitää olla aika laajaa ymmärrystä, kun lähdetään viemään isoa muutosta yrityksestä yrityksessä läpi. No, alkuun hieman, hieman lehdosta. Lehtogruuppi on mennyt pörssiin 2016 keväällä, ja sen jälkeen ää, näkynyt aika paljon mediassa. Ehkä teistäkin moni on nähnyt siellä otsikoita. Kasvu on ollut huikeeta. Ja tässä on taustalla meidän talousohjatun rakentamisen mallimme. Mitä se sitten tarkoittaa, niin avataan sitä hieman lisää. Tässä ensin jonkun verran tietoa lehdosta. Eli liikevaihto 2016 oli 362 miljoonaa euroa. Liikevoittoprosentti 11.2, mikä on rakennusalalla varsin kova henkilöstöä yli 1000 itse asiassa 1100 tänä päivänä. Meillä tuli 2016 330 henkeä ja tänä vuonna on tullut jo pitkälle enemmän. Tuosta graafista näkee, että 2014 lähtien kasvu on ollut, ollut hyvinkin nopeaa. Ja kartalta näette, missä meillä on, on toimipisteitä. Pääkonttori on Kempeleessä. Sieltä ollaan lähtöisin tänä päivänä suurin toimisto tuolla Vantaalla ja Helsingissä. Ja nuo siniset merkit tuolla kartalla, ne on sitten meidän omia tehtaita. Oranssit on meidän toimistoja. No, mitä me sitten tehdään? Ollaan rakennusliike. Meillä on neljä palvelualuetta. Asunnot on tällä hetkellä meidän suurin palvelualue. Meillä on toimintaa etenkin pääkaupunkiseudulla, mutta myös muissa kasvukeskuksissa, eli tyypillisesti yliopistokaupungeissa. 38 prosenttia konsernin liikevaihdosta 2016. Ja minkälaista tuotantoa sitten meillä on Nero-kerrostalokonsepti, itse asiassa tulen vähän esitteleväistä sitä kohta tarkemmin. Eli tehdään kerrostalotuotantoa kohdennettuun markkinaan. Sitten meillä on muun mm. muassa luhtitaloja, aluerakentamista, rivitaloja ja perillistalojakin. Toiseksi suurin palvelualue on toimitilat. Toimintaa ja hankkeita on ihan koko Suomessa. Ja tällä hetkellä suurin kohde on lippulaivan työmaa. Mutta hyvinkin erityyppistä ja eri kokosta. Pienempiä marketteja, kauppakeskuksia, hallirakentamista, liikuntahallikonsepti on siellä, varastohalleja, isoja logistiikkakeskuksia ja sitten myös ihan toimistorakennuksia, toimitiloja löytyy. Ja kolmanneksi suurin palvelualue on hyvinvointitilat. Sieltä löytyy kolme konseptia. Se on koulukonsepti, päiväkotikonsepti ja hoivatalokonsepti. Ja toimintaa on ihan, ihan koko Suomessa pohjoista myöten. Ja sitten neljäs palvelualueen korjausrakentaminen toimii pääkaupunkiseudulla. Ja siellä on ihan perinteinen putki, putkirempa, linjasaneeraus ja sitten myös arvokiinteistöjen täydennys rakentamista, kiinteistöjen käytötarkoituksen muutosta. Ja sitten myös haettu uusia innovatiivisia konsepteja tyyliin, jos kiinteistöllä, joka harkitsee putkirempaa, jos heillä on siellä rakennusoikeutta jäljellä kiinteistössä, me saatetaan ostaa se rakennusoikeus ja rahoittaa tämän tavallisen ihmisen putkirempaa siten, että me täydennys tai lisä käyttäen sitä rakennusoikeutta. Esimerkiksi Alakiven tiellä meillä on sellainen kerrostalokohde, olemassa oleva talo, jonka päälle on rakennettu kaksi lisäkerrosta. Tämän tyyppisiä konsepteja me innovoidaan. Okei, mennään sitten eteenpäin. Talousohjattu rakentaminen on se meillä se ydin kaikkeen. Tuossa on kuva strategiasta. En lähde sitä yksityiskohtaisesti käymään läpi, mutta anna joitakin keskeisiä pointteja, jotka kuvaa, kuvaa, meidän toiminnan periaatteita. Meidän, meidän missio on olla innovatiivinen rakennus- ja kiinteistöalan uudistaja ja edelläkävijä. Tarkoittaa sitä, että me tuodaan jatkuvasti uusia toimintamalleja ja innovaatioita aktiivisesti käytäntöön ja luodaan asiakkaalle lisäarvoa. No, lehdolla on yksi asiakaslupaus. Näkyy tuolla, tuolla alareunassa. Kalvoa, onko tämä päällä? No, joka tapauksessa tuolla alareunassa on asiakaslupaus. Eli meillä on yksi sopimus asiakkaaseen päin. Sitten meillä on kiinteä sovittu hinta asiakkaan kanssa, sovittu muuttopäivä ja sovittu sisältö ja laatu. Eli tämä on tehty asiakkaalle helpoksi, on vain yksi sopimus. Toki mekin käytetään alihankintaa, mutta se tarkoittaa sitä, että ne sopimukset on tehty sit suoraan meidän kanssa. Asiakas ei ei joudu niiden kanssa taistelemaan. No me uskotaan integroituun suunnitteluun ja toteutukseen. Ja tämä johtuu siitä, että peräti 80 prosenttia rakentamisen kustannuksista syntyy suunnitteluvaiheessa. Sen takia me halutaan tehdä aina omilla suunnitelmilla. Eli käytännössä me emme tee kenenkään muun suunnitelmilla, emme osallistu näihin perinteisiin hintakilpailutuksiin, vaan silloin me sanomme, että voidaan, voidaan toki tehdä vastaava kohde, mutta me tehdään se meidän suunnitelmilla. No, Lehdon tehokas rakentamistapa perustuu siihen, että meillä on koko tuotantoketju omissa käsissä. Siis koko rakentamisen arvoketju on meidän omissa käsissä. Meillä on arkkitehteja, meillä on suunnittelua, meillä on siis kaikkien suunnittelualueen suunnittelu. Sitten meillä on omia tehtaita ja sitten tietenkin työmaat, tuotantopuoli. Ja tämähän tekee silloin ihan eri tavalla mahdolliseksi sen, että me voidaan lähteä tekemään asioita eri tavalla. Me voidaan määritellä, miten tehdään ja myöskin kertoa meidän yhteistyökumppaneille, että tämä on se toimintatapa, miten meillä toimitaan. Yksi keskeinen periaate on se, että me emme halua keksiä pyörää uudestaan joka kerta. Tänä päivänä rakentaminen on hyvin pitkälle prototyyppi rakentamista, vaan. Aina uudet suunnitelmat, kun lähdetään rakentamaan uutta rakennusta. Mutta me lähdetään siitä, että me voidaan konseptoida muodostaa suunnitelmia, joita käytetään, käytetään uudestaan, ja niitä kehitetään eteenpäin. Eli silloin me saadaan enemmän, enemmän tähän tehoa ja hyötyä tähän rakentamiseen. Ja sitten vielä, vielä viimeisinä, mutta ei vähäisimpänä, luotamme teolliseen esivalmistukseen. Eli tosiaan omia tehtaita, joissa meillä on moduli- ja elementtituotantoa. Ja siinä on tavoitteena se, että me viedään tuottamatonta työtä työmaalta, kuiviin valvottuihin olosuhteisiin, me omiin tehtaisiin. Ja tehostetaan tällä tavalla koko tuotantoketjua ja tuotetaan parempaa laatua asiakkaalle. Mennään sitten eteenpäin. Tässä on itse asiassa esimerkki, jossa näkyy meidän Nero-kerrostalo, konseptin mukainen kerrostalo. Eli meillä on tällainen katalogi, josta löytyy erilaisia kerrostalomalleja niistä tilaa ja asiakas valitsee sopivan. Ja totta kai sitten katsotaan, että mitä kaavamääräyksiä on, mikä on tontin muoto, minkälaiset maastoolosuhteet siellä on. Että totta kai nämä on muunneltavia, ei tarvita sitä, että ne on niin kiinteästi kiveen hakattu, että niitä ei voisi mitenkään, mitenkään muuttaa. Tästä helposti herää sellainen ajatus, että Ollaanko me palaamassa tai menossa johonkin neuvostohenkiseen kerrostaloblokkien rakentamiseen. Siitähän ei ole ollenkaan kysymys. Meillä on hyviä arkkitehtejä, nämä sovitetaan kaavaan ja kaupunkimaisemaan, mutta me uskomme, että näillä meidän konsepteilla me päästään parempaan asiakastyytyväisyyteen ja pystytään tuottamaan kustannustehokkaita ratkaisuja. Me voidaan käyttää enemmän aikaa siihen, että me varmistetaan asiakkaan tarpeet. Tuossa sitten tuossa oikealla alakuvassa näkyy tämmöinen keittiö- ja kylpyhuoneen moduuli. Ja tämä on tällainen moduuli, joka on valmistettu meidän omassa tehtaassa. Ja se tehtaassa on laitettu uh, asiakkaan valitsemat, siis asukkaan valitsemat pintamateriaalit jo paikalle. Eli ne kaapin ovet ja ne kaakelit, klinkkerit, mitkä asiakas on valinnut siellä tehdasolosuhteissa. Ja tuossa uh, tuon kerrostalon päällä näette noita, noita, me sanotaan niitä mokkuloiksi, näitä keittiö- ja moduuleja. Niissä on itse asiassa kaikki talotekniikka myöskin mukana siellä tehtaalla asennettuna. Kun tullaan oikeaan vaiheen, itse asiassa ton talon rakentamisen vaiheetkin on esitetty netissä. Ne tuodaan rekalla tehtaalta, noin mokkulat, ja ne lasketaan sitten porras kerrallaan peräjälkeen kattoon ja välipohjiin jätettyjen aukkojen kautta paikalleen, jolloin ne tarvitsee vain kytkeä sinne. Meillä on myös muita. Meillä on sitten kokonaisia luhtitaloyksijöitä, talotekniikkakontteja ja putkirempaan nousuelementtiä. Eli erityyppisiä tällaisia innovatiivisia osia, mitä me tuotetaan tehtaalla. Mennään sitten tänne enemmän päivän, päivän varsinaiseen teemaan, tähän digitalisaatioon. Mitä me sen suhteen ajattelemme? Tuossa on muutama kuva. Tuossa yläkulmassa otettu dronella lippulaivan ympäristöstä ja lippulaivasta kuvaa. Ja tuolla alakulmassa sitten tuolta, tuolta isorobalta laaserkeilattu yksi meidän remontoitava kohde. Ja keskellä on väritehtaan kadun toimistorakennuksemme, jonne me tulemme muuttaa ensi kevään aikana. Meillä on digitalisaation tiekartta tämän näköinen. Lähdetään katsoa sitä askel askeleelta vähän tarkemmin. Eli tämä on tämmöinen iso kuva siitä, mihin me nähdään, että digitalisaatio voi meitä viedä. Ensimmäinen taso on se, että me digitalisoidaan meidän rakentamisen prosessi. Eli laitetaan kotipesä kuntoon niin kuin Mike viittasi tuossa, niin toki me tehdään ja on tehty jo ennen minun taloon tuloa paljon tietomallintamalla. Etenkin rakennesuunnittelu on ollut vahvasti, vahvasti tietomallipohjasta. toimisto Mäkeläinen meillä vastaa rakennesuunnittelusta. On käytetty malleja, toki työmaalla, toki myöskin siellä alkuvaiheessa. Mutta voi jopa sanoa, että ehkä ollaan vähän takamatkassa muihin rakennusliikkeisiin nähden lähdetty nyt sitten vuoden alusta siihen, että me mietitään, miten tämä tietomallintaminenkin voi olla talousohjattua, eli tehokasta. Se mallintaminen ei saa olla mikään itseisarvo, jota tehdään vain sen takia, että kaikki muutkin tekee, vaan oikeasti pitää miettiä, minkä takia me sitä tehtäisiin jokaisen hankkeen kohdalla. Mihin sitä käytetään, mitkä on tilaajan vaatimukset, tarvitaanko ylläpitomallia, onko tämä aluerakentamisen kohde, minkä tyyppinen juttu ja sitä vasten miettiä, että mitkä ovat tarkkuusvaatimukset ja etenkin se tietosisältö. Eli kysymyshän ei ole pelkästään siitä, että me tehtäisiin 3D-malleja, vaan tietomalleja, joissa on tietosisältö mukana kaikkien suunnittelualojen osalta. Ja nyt meillä on keskeinen teema. Me halutaan tehdä kolmiloikka tämän tietomallintamisen avulla. Pyritään parantamaan laatua, lisäämään tuottavuutta ja tekemään kasvuloikka. Eli me levitetään sitä tietomalliosaamista vahvasti sinne ihan hankkeen alkupäähän, niin että se lähtee myynti- ja hankekehitysvaiheesta kertymään ja vähitellen täydentyy. Sehän ei tarkoita sitä, että se lähdetään tekemään detalisuunnittelua, vaan siellä mallinnetaan siinä määrin, kun esimerkiksi laskenta tai hankinta tarvitsee. Ja sitten tarkennetaan malleja rakentamisen myötä. Ja sitten toisaalta toiseen suuntaan, eli miten malleja tehokkaasti hyödynnetään työmaalla. Katselun kautta 4D-suunnitteluun aikataulutukseen. Ja tässä mä korostasin sitä, että tietomalli ja ylipäätäänkin digitalisaatio. Nehän on tämä on niin työvälineasia. asia. Me tarvitaan toki työvälineitä, me tarvitaan prosesseja, mutta ennen kaikkea kysymys on siitä, miten me muutetaan toimintatapaa. Liinin periaatteet ovat varmaan monelle tuttuja. Miten poistetaan hukkaa, lisätään asiakasarvoa, parannetaan virtausta? Siitä on hyvin pitkälle kysymys. Yhteistoiminnallisuudesta. Ja siinä tietomalli on tosi hyvä. Sehän on hyvin visuaalinen reaalimaailman kuvanto. Kaikki ihmiset ymmärtävät sitä. 2D-kuvia on aika vaikea ymmärtää. No, nyt kun me tuotetaan sitten laadukasta tietoa, joka todellakin vastaa sitä, mitä on rakennettu ja mahdollisesti myös, mitä sinne on asennettu, niin tänä päivänä nämä mallit helposti häviää sen jälkeen. Ehkä ne jollain tikula työnnetään sitten, jos siellä on pyydetty ylläpitomallia. Mutta me nähdään, että tässähän on valtava mahdollisuus, miksi emme hyödyntäisi tietomalleja, ja nyt mä nimenomaan puhun malleista, joissa on sen geometrian 3D lisäksi se tietosisältö mukana. Hyödynnetään sitä rakentamisen ja rakennuksen elinkaaren aikana. Eli käyttö, ylläpito, omaisuuden hallinta. Edelleen tämmöinen tietomalli, rakennuksen tietomalli on havainnollinen käyttöliittymä. Siihen me voidaan kytkeä mitä tahansa tietoa, jolloin se palvelee vaikkapa ylläpitoa. Toisaalta jokainen rakennus tulee jossakin vaiheessa korjausrakentamisen vaiheeseen, voi tulla täydentämis- lisärakentamista. Ja jos meillä on se tieto hallussa silloin, niin silloinhan me ollaan etulyöntiasemassa saamaan niitä hankkeita. Eli kysymys on siitä, että joku koordinoi sitä tietoa. Voidaanko luoda palveluita tiedosta? Koska se, se ei ole se pointti, että miten paljon on tietoa, vaan se, että kuka osaa hyödyntää sitä ja miten sieltä löydetään se olennainen tieto. Mun väite on, että tieto tulee olemaan myös kiinteistösijoittajien näkökulmasta merkittävä arvonmuodostuksen osa. Tullaan kysymään, missä on tämän rakennuksen digitaalinen tieto, missä muodossa se on, miten me voimme hyödyntää sitä rakennuksen käytön ja ylläpidon aikana. Eli näin mä väitänkin, että tiedolla johtaminen on nimenomaan tämän päivän avainsana. Ja tieto on siten meidän uusi öljy. No sitten se viimeinen steppi tässä roadmapissa, kun mennään eteenpäin, on sitten älykäs rakennus, älykäs kiinteistö, älykäs kampusalue tai miksei älykäs kaupunginosa. osa. Eli tässähän meillä tulee sitten infra mukaan ja paikkatieto vahvasti mukaan kuvioon. Tällä tasolla me ollaan jo sellaisessa ekosysteemibisneksessä, että sitä ei kukaan yritys yksin tee. Kysymys on siitä, että miten me voidaan verkottua ja löytää sellaisia tekijöitä, joilla on yhteinen intressi ja voidaan luoda uusi ansaintamalli, jossa kaikki osapuolet hyötyvät. Eli tarvitaan ihan uusia liiketoimintamalleja ja sitä kautta päästään uusiin liiketoimintamahdollisuuksiin. Kysymys on Todennäköisesti palveluista, joita kukaan ei osaa tänä päivänä edes välttämättä kuvitella. Eli tarvitaan paljon innovaatioita. Meillä on paljon dataa, sitten meillä on käyttäjiä, asiakkaita. Mitä siihen väliin? Miten hyödynnetään data-analytiikkaa? Miten yhdistellään big dataa, avointa dataa, paikkatietoa, mitä ikinä ja mitä siitä syntyy? Siinä on varmaankin voittaja, joka tämän yhtälön ratkaisee. No, rakennusliikkeessä kun ollaan, niin me katsotaan tälle konkretisoidaan, että halutaan päästä papereista, ylimääräistä puhelinsoitoista ja mittanauhastakin eroon. Ja tässä me nähdään, että tietomallintaminen on, on keskeisessä roolissa. En lähde puhumaan näistä teknologioista tässä enempää, mutta vilautan sen verran, että, että vähän konkretisoituu. Me halutaan työmailla... Ää, pystyä hyödyntämään niitä malleja tableteilla katselemaan hankalia kohtia, ottamaan sieltä tietoa, määriä ulos, ettei tarvita papereita. Halutaan lisätä ja oikeastaan hoitaa suunnittelun ja tuotannon välinen kommunikaatio tietomallipohjaisesti, vähennetään niitä puhelinsoittoja. Ja, ja keskeistä on, että tieto löytyy yhdestä paikasta ja se on jaettavissa kaikkien osapuolien kesken. Ja miksei niinkin, että, että, todennetaan, mitä työmaalla on tehty. Voidaan vaikka kuvata tai keilata jopa päivittäin ja katsoa, että mikä on työn etenemä. Voidaan myös tehdä tarkemmittauksia ja varmistaa, että, että ollaan, ollaan tehty asioita oikein. Tämän tyyppisiä juttuja. Sitten tässä toinen esimerkki siitä, miten korjausrakentamisen puolella Siellähän on aina olemassa olevat rakennukset, joista tyypillisesti ei ole tietomalleja. Silloin ne täytyy muodostaa ne inventointimallit ja siihen laserkeilausta ollaan käytetty jo, jo pitkään. Muodostetaan pintamalleja tai hyödyntäen suoraan pistepilveä vähän tilanteen mukaan. Ja sinnekin uudet teknologiat toki tuovat oman lisänsä, koska haasteena on esimerkiksi se, että jos tehdään aikaisessa vaiheessa laserkeilaus, niin pintoja ei ole purettu. No esimerkiksi käsiskanneri voi olla sitten oivallinen, koska silloin kun pintoja puretaan, niin voitaisiin sitä mukaan keilata niitä rakenteita esiin, joita vasten sitten esimerkiksi suunnitellaan uusia rakenteita. Ja sitten tässä vielä esimerkki, miten ilmakuvauksia, paikkatietoa hyödynnetään. Tuossa nelikopteri ja tämä kuva tässä vasemmalla on meidän lippulaivan työmaalta, missä on pilotoitu ja kokeiltu, miten dronekuvia voidaan monipuolisesti hyödyntää. Ja tuossa on menossa ihan, ihan tyypillinen tuleenjohtotilanne päivittäistä työnjohdon suunnittelua porukan kanssa. Ja siinä on tämmöinen, tämmöinen monikosketusnäyttö, missä tiimi pystyy yhdessä katsomaan, että mitä siellä on tapahtunut siinä on vaihe menossa. Voidaan seurata etenemiä ja, ja keskustella, että mitä missäkin tapahtuu. Sitten on myöskin tuossa on tietomallipohjasta aikataulusuunnittelua 4D:nä, niin siinä on kytketty tuo helikopterikuva tuohon malliin, jossa on lohkosuunnitelmaa, niin tuohon se havainnollisuutta, kun nämä kytketään paikkatietoon ja sijaintiin kiinni. Koska se on tosi iso alue, niin sen hahmottaminen voi olla myös vaikeaa. Tuossa nyt näkyy tuo pää pääkauppakeskus. Ja tietenkin sitten visualisoin alkupäässä. Ollaan Collabrimen keivissä käyty ja pohdittu erilaisia ratkaisuja siihen, miten voidaan hyödyntää kaupallisessa vaiheessa asiakkaan kanssa, varmistaa käyttötarpeita, esitellä ratkaisuja. Mutta yhtä lailla myös siellä rakennuslupavaiheessa meitä kiinnostaa paljon se, miten me voitaisiin hyödyntää siellä tietomalleja, itsessään tietomalleja ja visualisoituja Malleja, koska silloin se on paljon suurempi. Ja siihen kun kytkettäisiin juurikin kaupunkimalleja, niin nähtäisiin, mihin se kytkeytyy, se rakennus, johon ollaan lupaa hakemassa, miten se istuu ympäristöönsä. Öö, ollaan myös seurattu aktiivisesti lisätyn todellisuuden ratkaisuja, miten hololenssit kehittyy ja Dakrin älykypärät. Ja, ja toki ne on kehitysvaiheessa, mutta näitäkin täytyy pitää pitäisi silmällä, siellä se tulevaisuus on. No niin, mutta mun mielestä se iso kysymys on tässä, että meillä on, on teknologiaa kyllä tarjolla ja ne ja on varsin pitkällä, mutta miten me itse asiassa uudistetaan tätä hyvinkin vanhoillista rakennusalaa? Teistä moni varmaankin on nähnyt tai kuullut tästä tutkimuksesta, joka oli syyskuun alussa rakennuslehdessä ja Otsikko kuuluu niin, että rakennusalalla työn tuottavuus ei ole kasvanut 40 vuodessa. Tähän ei ole sinänsä mitään uutta, tästä aina välillä pullahtaa uutisia, mutta aina se pysäyttää. että Vuodesta 1975 lähtien tähän 2015 vuoteen, mitä muutosta ei tapahtunut? Lama-vuosina tuossa 90-luvun taitteessa on pientä nykimistä ollut, mutta tota, ei mitään isompaa. Eli rakentaminen on tuo violetin purppuran välinen viiva tuolla alhaalla. Ja keltainen on palvelut, sitten löytyy maa, metsä ja kalatalous ja ylin on tehdasteollisuus. Eli melkoinen käppi työn tuottavuudessa kurottavaksi. Ja tämä on paitsi Suomessa, tämä on ihan globaali ongelma. Tämä on kaikkialla maailmassa. Rakentamisen työn tuottavuus ei ole todellakaan kehittynyt yhtään mihinkään. Ja mä väittäisin, että kuka tuon, tuon käpin tuolta kuroo umpeen, niin, niin on aika vahvoilla kilpailussa. Siinä, siinäpä haastetta. No mistä tämä lähtee sitten, tämmöinen rakennusalan uudistaminen? Mä kattelin tuossa alkukesästä ä, pari tutkimusta läpi, missä oli ä, yritysten digiasenteesta. Ja tässä on tällainen ympyrägraafi, josta nähdään, että 11 prosenttia yrityksistä ovat digipioneereja, ja se tarkoittaa sitä, että nämä yritykset ovat aktiivisesti ottaneet digitalisaation hyödykseen ja lähteneet luomaan uutta, uutta palveluliiketoimintaa. Siis ihan, ihan uusia mahdollisuuksia kokeilemaan. Ääripäässä on diginukkujat, jotka kokevat, että, että ei tämä koske heitä, mikä on hyvin mielenkiintoista koska ainakin itse, itse, koen, että olen ollut digitalisaatiota edistämässä vuodesta 90, jolloin siellä Teklassa aloitin, niin digitalisaatio on jo täällä. Se ei ole mikään uusi asia. Nyt siihen on vain havahduttu ja sitä pyritään hyödyntämään tehokkaammin. Sitten siinä välissä on, on digimukautujat, jotka tekevät mitään pakko, lähtevät digitalisoimaan äh, hallinnollisia prosessejaan, aktiiviset digihyödyntäjät, hieman paremmalla otteella sitten siellä aktivoituvat. Ja toinen, toinen tutkimus oli siitä, että mikä on digikyvykkyys hallituksissa ja toimitusjohtajien puolella. 70 prosenttia sanoo, että digitalisaatio näkyy siellä strategiassa. Okei, okay, hienoa, mutta entäpä toimenpiteet, miten, miten se toteutetaan? 58 prosenttia sanoo, että on mitattavia tavoitteita. Ja jopa 52 prosenttia on sitä mieltä, että on epäluultavaa, että kilpailija tulisi, tulisi, teollisuusalan ulkopuolelta. Rakennusalalla kun ollaan, niin sanoisin, että mitä mieltä te olette. Esimerkiksi Toyota rakentaa taloja jo tänä päivänä. Et kannattaa, kannattaako meidän pitäytyä katsomaan vain kilpailijoita. Ja sitten se, että onko hommalla vetäjä. 40 prosenttia sanoo, että heillä on CDO, vastuuhenkilö, ja lopuilla ei ole. Okei, mä heitin teille alussa kysymyksen, minkälaista muutosta tarvitaan, ja mun väite on, että me tarvitaan ihan, ihan, mullistava kulttuurivallankumous, että me pystytään ottamaan kaikki hyöty irti digitalisaatiosta. Ja mä esittelen teille tällaisen kulttuurivallankumouksen keittokirjan, missä on muutamia periaatteita. Toki tämä on yritysmaailmasta, mutta mä uskon, että tätä pystyy hyödyntämään muilla toimialoilla ja myöskin julkishallinnossa kaupungin puolella. Eli mielestäni kysymys ei ole teknologioista, kun me mietitään digitalisaation täysipainoista hyödyntämistä. Vaan kyse on toimintatavan muutoksesta, jota digitalisaatio oivallisesti tukee. Ja kulttuurimuutoksesta, ihmisten johtamisesta. Mä oon sanonut ihmisille, että mun rooli on, se on ihmisten johtamista. Kaikki muu hoituu, teknologia ja tekniset ratkaisut. Mutta se, että ihmiset saadaan oikeasti mukaan muutokseen, se on se juttu. Digitalisaatio koetaan helposti ihan valtavaksi asiaksi, ja sitä jäädään vatuloimaan ja mietitään, että miten me voidaan tehdä yhtään mitään. Tämä on ihan hirveän iso juttu. Ja silloin mä neuvosin, että ainahan siellä jotain selvää on lähteä tekemään, aloittaa pienin askelin, että päästään edes vähän eteenpäin, koska se vatulointiaika se on pois, pois siitä kehittämisestä. Asiat selviää vähitellen. Eli ajatellaan isosti, aloitetaan pienestä, mutta ennen kaikkea toimitaan tässä ja nyt. Mutta pitää panna merkille, että tässä kannattaa miettiä tekeminen uudestaan, ei vain digitalisoida nykyprosesseja. Eli nimenomaan se toiminnan uudistaminen, ison kuvan miettiminen. No mitä tämä vaatii? On mun mielestä kolme keskeistä tekijää, jotka on lähtökohta sille, että kannattaako lähteä uudistamaan ja tekemään muutosta. Ihan ensimmäinen on se, että pitää ymmärtää, mikä on yrityksen toimintakulttuuri ja omistajastrategia. Tarkoittaa sitä, että mihin suuntaan yritystä halutaan kehittää ja viedä millaiset ovat toiminnan lainalaisuudet, miten asioita viedään eteenpäin. Tämä ei tarkoita mitenkään sitä, etteikö joka ikisessä yrityksessä ja organisaatiossa voisi tehdä ja viedä muutosta eteenpäin. Mutta tämä tarkoittaa sitä, että muutoksen eteenpäin vieminen ja kehittäminen pitää sovittaa siihen organisaatioon ja siihen kulttuuriin ja siihen ylimmän johdon tahtotilaan. Muuten me hakataan päätä seinään eikä kukaan siitä hyödy. Sitten ylimmän johdon sitoutuminen ja vankkumaton tuki on ihan ehdoton edellytys, että päästään yhtään mihinkään ilman tätä ja aika pieneksi ja vaatimattomaksi. Sitten riittävät resurssit ja budjetti. Kysymys on kuitenkin niin isoista asioista, että niitä ei tehdä otona vasemmalla kädellä, vaan tarvitaan joku henkilö tai joitakin henkilöitä, jotka vetävät asiaa eteenpäin. Budjetilla tarkoitan sitä, että jos todella halutaan kehittää, silloin pitää olla oma, oma budjetti sitä varten. Esimerkkinä nyt vaikka se, että kun alun perin lähdimme, lähdin, tehdään piloteissa, mä kerron siitä kohta vielä tarkemmin, lähdin sitten yhdessä projektissa viemään asiaa eteenpäin, että hankitaanpas nyt sitten tabletteja työmaalle, että päästään mallia selailemaan, niin sittenhän siihen tuli viivettä, kun se meni siihen. Asiaks, projektia vetävän projektin organisaation käsiteltäväksi, ja ihmisillä lähtee silloin into jo hiipumaan, että no, oliko tämä vain puhetta, että me tehdään tällaista. Eli nämä asiat pitää olla ratkottu siellä ylätasolla. Nyt mulla on budjetti, jonka kautta mä voin ohjata hankintoja, joilla edistetään tietomallintamisen hyödyntämistä ja digitalisaatiota. Pitää olla perustelut toki, mutta sitä kautta me saadaan nopeammin asioita liikkeelle. Joo, mennään sitten eteenpäin. Vielä vähän, vähän lisää näistä edellytyksistä. Strateginen visio ja sitten ne toimenpiteet, miten asioita viedään eteenpäin ja niihin ne resurssit. Nopea päätöksentekokyky, että siellä on se budjetti valmisteltu ja ei ole liian monimutkaista päätöksentekomekanismia. Oikeudenmukainen palkitseminen. Nythän ihmiset on ihmisiä ja kun on kiire, niin sitten tehdään sitä, mistä, mistä palkitaan, jos on tulospalkkiojärjestelmä yrityksestä organisaatiossa, jolloin on tärkeää huomata, että näitä pitkä, pidemmän aikajänteen tavoitteita pitää viedä sinne tulospalkkiojärjestelmään. Muuten ihmiset voi kokea epäoikeudenmukaiseksi sen, että he kehittävät asioita, mutta heitä palkitaan sen lyhyen aikajänteen projektin tuloksista. Eli sinne pitää selkeästi viedä niitä asioita, mitkä ohjaa yritystä eteenpäin. Muuten nämä jää hyvinkin nimellisiksi nämä tekemiset. Ja ihmisten johtaminen. Aina ja jatkuvasti puhumista, selittämistä, läpikäymistä, yhdessä tekemistä. Tämä on kaiken A ja O. Asia edes auttaa, jos on yrityshenkinen kulttuuri, me ollaan siitä onnekkaita Lehdossa, että meillä on hyvin vahva yrityshenkinen kulttuuri. Meidät on koottu erillisistä yrityksistä ja meillä vielä näkyy vahvana tämä kulttuuri. Tekemisen meininki. Me saadaan nopeasti asioita eteenpäin. Ei ole turhia hierarkioita ja byrokratiaa. Diversiteetillä tarkoitan sitä, että jos yritykseen on palkattu tai ruvetaan palkkaamaan erilaisia osaamisia. Esimerkiksi meillä on myös ekonomeja ja liikemaailman ihmisiä. Esimerkiksi hankekehityksissä siellä on nimenomaan tätä, tätä liiketoimintaosaamista. Eli jos yrityksessä on jo valmiiksi erilaista ajattelua, niin silloin saadaan muodostumaan parempaa keskustelua ja ehkä ymmärrystäkin sitä kautta. Mutta kaiken kaikkiaan se, että nyt pitää toimia, markkina on jo kuuma, ei kannata jäädä odottelemaan. Tämä on ehkä se keskeisin lehdon toimintaperiaate, että ollaan jo ennen, ennen tätä hanketta lähdetty tekemään. Sen sijaan, että odotetaan rakennusalan muutosta, niin on itse otettu se haltuun ja lähdetty tekemään muutosta. Ja sama koskee digitalisaatiota. Tässä vielä kertauksena joitakin keskeisiä meidän olennaisia lähtökohtia kehittämiselle. talousohjattu toimintamalli, mutta myös se, että me ollaan vielä keskisuuri yritys, 1100 henkeä. Tarkoittaa sitä, että muutosta voi johtaa vielä sieltä ylästasolta yhtenä projektina. Ei olla siilouduttu. Rakentamisen arvoketju omissa käsissä. Silloin me voidaan määritellä, miten tietomallintamista hyödynnetään, ohjeistaa meidän kumppaneita. Ja omilla suunnitelmilla voidaan päästä parempaan rakennettavuuteen. Eli miten tuotanto otetaan huomioon jo suunnitteluvaiheessa, ja sinne sellaista tietosisältöä, mitä tarvitaan työmaalla. Ettei mallintaminen lähde uudestaan liikkeelle silloin, kun me ollaan tuotantovaiheessa. Se on just se työn tuottavuuden parantamista. Ei prototyyppejä, vaan kehitetään konsepteja ja niiden kautta tuodaan tehoa. Vakio tuotanto Meillä on tavoitteena tehdä lehtotuotepankki, jota meidän, meidän tota, suunnittelijat pystyy hyödyntämään ja näitä niin kuin, kuin lego-palikoita tiputtelemaan. Pääperiaatteita kehittämisessä on se, että ajureena pitää olla liiketoiminta ja asiakaskokemus. Eli liiketoiminta ohjaa tekemistä. Me ei valita ensin softaa ja määritellä prosesseja jossakin toimiston nurkassa, vaan me lähdetään siitä liikkeelle, että liiketoiminnan tarpeet ja tehostaminen on se, mikä ohjaa ja määrää, minkälaista softaa me tarvitaan, minkälaista toimintaa, mihin suuntaan meidän toimintatapoja kehitetään. Tätä on tehtävä ylhäältä alas, eli johto täytyy pitää sitoutuneena koko ajan ja, että he seuraa tiiviisti, mitä tapahtuu, ja toisaalta alhaalta ylöspäin. Eli osallistetaan ihmisiä vahvasti. Ja jälleen kerran kertauksena, toimintatavan muutos on se merkittävä. Kaikki muu kyllä, kyllä hoituu. Eli ei kannata aloittaa, minun mielestäni, akateemisia projekteja kehityksen kannalta, vaan ne täytyy sieltä, käynnistämiseen ihmiset on tekemässä asioita. Eli kokeilukulttuuri, ketterä kehittäminen. Me tehdään kaikki kehittäminen piloteissa, asiakasprojekteissa. Kaikilla palvelualueilla on pilottiprojekteja, joissa on otettu, otettu keskeisiä teemoja lähtien vaikkapa siitä, että miten tietomallintamista tilataan, ohjeistetaan, että siellä on se haluttu tietosisältö ja tarkkuus aktiivinen äh, työmaalle, viemisen edistäminen, hankitaan tabletteja, sinne oikeat softat, että mallia voidaan oikeasti siellä katsella. Ja näihin liittyy kehitysryhmiä, joissa käydään sitten mahdollisesti eteen tulevia ongelmia eteen. Ihmisiä koulutetaan niissä niissä piloteissa käyttämään ohjelmistoja. Ja sitten kun me havaitaan, että täällä on sellaisia äh, toimivia käytäntöjä, toimintatapoja, sitten me lähdetään viemään niitä tasolla eteenpäin laajemmin lanseeraten. Mutta ihmiset mukaan, tätä ei voi, voi, muuta kuin korostaa ihan, ihan hirveän paljon, että jos ihmisiä ei saada mukaan, niin tämä homma on aika turhaa. Eli ohjeet ja, ja, prosessikuvaukset ja tällaiset jaettuina, niin ei ne mene mihinkään. Mutta sitten kun ihmiset huomaa ne hyödyt sen tekemisen kautta, niin nämä lähtee itsestään etenemään. Esimerkiksi tuolla, tuolla meidän äh, pikkulaivan, joka pikkulaiva lippulaiva väistötila työmaalla vietiin porukoille tabletteja ja siellä oli triple Connectia sitten käytössä ja he sai siihen valmennuksen. Sitten meillä oli kehitysryhmän kokous, niin, niin päällikkö siellä rupesi näyttämään muille, että hei kato tälleen, täältä löytyy tällaista ja tällaista. Ja hei me keksittiin sitten, että meillä oli suunnittelijoiden kanssa kokous, niin me otettiin video ja näytettiin ne saman tien. Eli, heillä oli ihan valtava innostus ja he rupesivat itse keksiä lisää siihen. Nyt tämä kyseinen työpäällikkö on meillä sitten toisessa projektissa, sielläkin kehitysryhmässä, ja hän siellä promotoi asiaa, tekee minunkin työtäni niin helpommaksi. Hän mainostaa ja kertoo niitä hyötyjä, ja se on paljon tehokkaampaa kuin se, että minä sanon, että ottakaapa nyt käyttöön. Eli fail fast, tekemään, jos epäonnistuu, siitä otetaan opit, innovoidaan lisää, kokeillaan ja taas toimitaan. Tämä on tätä ketterää, nopeaa kehittämistä. Hyötyjen näyttäminen käytännössä. Annetaan niiden ihmisten, jotka ovat havainneet ne hyödyt, näyttää niitä. Otetaan videoita, jaetaan niitä yrityksessä. Se puhuu puolestaan. Ja annetaan kunnia niille ihmisille, jotka tekevät sitä siellä käytännössä projekteissa ja ottavat aktiivisesti käyttöön uusia asioita. Eli just tämä pienestä aloittaminen. Otetaan ensin ne matalalla roikkuvat hedelmät, jotka saadaan helposti kiinni ja sitä kautta saadaan ihmisiä paremmin innostumaan. Digitalisaatiosta tulee helposti sellainen tunne, että sitten kun aletaan innostua, niin nähdäänkin sitten kaikki hirveän yksinkertaisena ja halutaan, että se olisi tässä nyt ja heti. Ja silloin pitää sitten taas muistaa, että kuitenkin nämä asiat vaatii osaamista, pitää olla huolellinen ja, ja ei voi rynnätä eteenpäin. Ja siksi sanon, että Roomaakaan ei rakennettu kuitenkaan ihan päivässä, että malttia kehiin. Yksinkertaistaminen on keskeistä, olipa se sitten softan käyttöliittymä tai se, miten toimintamalleja kehitetään. Ihmisten kuunteleminen, se, että ihmiset vastustaa, valittaa, niin hei, siinä on oikeasti perää. Ihmiset puhuvat asiaa, siellä on vastuksia, ne täytyy purkaa, poistaa ennakkoluuloja ja lisätä rohkeutta. Tässä olennaisimmat esityksestäni. Eli lopuksi haluaisin sanoa, että the best way to predict your future is to create it. Odottamisen sijasta tekemään. Aina voi tehdä jotain. Ja multa on kysytty, mikä, mikä mun motto on työssäni, niin se on nimenomaan toimi nyt. Ja toinen on se, että yksinkertaista, jos joku asia ei toimi, mieti se uudestaan. Silloin se menee paremmin läpi, kun se on mahdollisimman yksinkertainen. Kiitos.